Ootko ikinä miettinyt, miten saisit bileisiin tai yritystapahtumaan vähän lisää eloa? Kannattaa hommata paikan päälle ammattilainen. Kato vaikka lisää ohjelmakauppa.fi. Abu Dhabi Championshipin eka päivä on nyt pelattu. Justin Rose ja Jamie Donaldson johtaa tuloksessa -5, mutta me oltiin nyt iltapäivä seuraamassa Mikko Ilosen peliä. Ja meillä on täällä melkoinen asiantuntija. Can we get him here? Käännytään tänne päin vaan. Melkoinen asiantuntija, Heikki Kovalainen. Mitä kuule kuuluu? Ihan hyvä vielä, ei passi ei riitä vielä sille puolelle tätä aitausta nyt tehdään tänään. Okei, niin Heikki, sä olit katsomassa koko rundin Mikko Ilosen peliä. Sä oot aika monen golffani itsekin ilmeisesti, niin mitä sä näit siellä tänään? No joo, Mikko on ensinnäkin pitkäaikainen kaveri, että me on armeijasta asti oltu tekemisissä ja tunnettu toisemme. Ja sitten paljon Mikon uraa seurannut ja muutaman kerran käynyt pelaa Pro-Amin Eurooppa-tuurilla. Aina kun aikataulu on sattunut sopiva väliin ja mun tyttökaverin vanhemmat asuu myös täällä. Niin tossa niinku kaksi kärpästä yhdellä iskolle tultiin vähän vieraalle heidän luona ja samalla kattoo vähän golfia, niin mikä ettei. Miten se Mikon taso tänään, miltä se näytti verrattuna noihin muihin kavereihin? Mitä näitä olosuhteet tänään kaikki? Millainen oli Mikon suoritus? Mun mielestä oli ihan hyvä suoritus, että oli haastavat olosuhteet, kova tuuli. Iltapäivällä tuuli nousi niin kuin enemmän koko ajan ja kaikin puoli oli niin kuin kenttä aika kireässä kunnossa, pitkät raffit ja pitkät väylät ja näin, mutta mun mielestä Mikko pelasi hyvin ja muutama putti jos mun sisään, niin olisi miinuksella. Nimenomaan. Mutta Heikki, sä aiot olla täällä ilmeisesti koko viikonlopun, ymmärsitkö oikein, niin jos voidaan sun kanssa jutella vielä vähän lisää jossain vaiheessa golfista ja muista asioista, niin se olisi erittäin mukavaa. Pidetään formaat tässä vaiheessa vielä pois pöydältä, mutta kaikkea hyvää, kiitos tästä haastattelusta. Joo, kiitos. No niin, Mikko Ilonen, eka rundi pelattu Abu Dhabi Championship, sä olet iltapäivässä aika viikkojen pelaajan joukossa, alkaa ilta pimeneen, mutta millainen päivä? No just puhuttiin tuossa pelikaverin kanssa viimeisen reijälle, että oli aika iso muutos siitä, kun lähdettiin pelaamaan kympiltä, niin keli oli suht helppo, ettei ollut kovaa tuulta. Ja sitten nyt taas tuo takaisin, niin oli kyllä aika vaativa, että pelasi tosi pitkänä ja ei tämä lämpötilakaan niinku helpottanut tätä asiaa. Niin sä pelasit +1 tänään, sä oot jonkin verran katin sisäpuolella, katti taitaa olla +2, kärkeä 6 lyöntiä ja aika tiivis pakka niin sanotusti. Huomenna aamulla, niin millä ajatuksella lähtee Mikko Ilonen kentälle? Enemmän pöydejä, että pitää päästä sellaisiin paikkoihin, missä tulee enemmän pöydejä. Mä olin pikkasen kaukana koko ajan. Mä löin tosi paljon hyviä lyöntejä nyt, varsinkin tässä takaisillä. Mutta pitää päästä vähän lähemmäs, että tulee sellaisia realistisia paikkoja. Tosi, greenit on kyllä tosi hyvät. Ne, ketä seurasi, niin varmaan ihmettelin, että mä harmittelin muutamaa pitempää putteja, koska ne näkee aika selkeästi silloin, kun on pieniä breikkejä. Niin sä tiedät sen saman tien, että onko se linjas vai ei. Niin, Heikki kertoi tuossa äsken haastelussa, että te olette Intistä asti ollut hyviä frendejä. Miten tämä vaikutti suhun, kun Heikki käveli koko kierroksen mukana katsomassa? On se hauskaa. Mä oon käynyt katsomassa jos Heikin ajoja ja Heikki on ollut aikaisemminkin katsomassa pelejä, niin kyllä se on kiva, kun joku on tuolla jotain tuttuja ja kävelee mukana, niin siinä on hyvä kannustus. No niin, huomenna tullaan kannustaa entistä kovempaa ja mennään ilmeisesti. Millainen on muuten vielä tulostavoite huomiselle? Laitetaanko jotain sellaista vai? No voidaan me laittaa. Kyllä se kutosella pitää alkaa. Sitten pitää kuitenkin kelata takaisin vähän, sitten päästään punaisen puolelle. No niin, mennään näillä huomiseen päivään. Kiitos Mikko ja ei muuta kuin tsemppiä Suomeen.